Mä oon Laura Virtala, laulaja, musikaalinäyttelijä ja laulun opettaja. Ja täällä Juvenaliassa mä opetan musiikkiteatteria. Juvenaliassa voi musiikkiteatteria harrastaa nelosluokkalaisesta eteenpäin. Meillä on kolme ryhmää, lastenryhmä, nuorisoryhmä ja sitten on semmoinen niin sanottu isojen ryhmä 16-vuotiaille ja siitä eteenpäin. Kaikki ryhmät muodostaa semmoisen itsenäisen musiikkiteatteriansamblen, joka sitten koko ajan valmistaa esityksiä. Meillä on aina joka syksy ja joka kevät esitys, joko sen ryhmän oma esitys, tai sitten välillä saattaa olla kaikkien ryhmien yhteinenkin. Musiikkiteatteriopetus koostuu kolmesta asiasta. On omat laulutunnit, musiikkiteatteriansamble, ja sen lisäksi sitten kolmantena tulee vielä muharyhmät, eli musiikin hahmotusaineet. Musikaalinäyttelijän pitää osata laulaa, tanssia ja näytellä. Ja niitä kaikkia me treenataan täällä Juvenaliassakin. Musiikkiteatterissa kaikista hauskinta on yhdessä tekeminen.